35,4 ulkona mittarivarjossa. Perinteinen nestemittari näyttää 34 suurin piirtein. Eli kyllä lämmintä riittää. Sunnuntaipäivää edetään. Eilen saunoin ekan kerran remontoidussa saunassa. Velipoika, joka siinä on sitä remonttia niin kuin mestarina ollut, niin kävi myös perheineen siinä saunomassa, niin saunuttiin. Kyllä oli mukava saunoa. Ei voi muuta sanoa. Siellä on vielä pientä näpräämistä. Sitä on näpränyt noita listahommia. Ja sain sen saunaoven listotettua molemmin puolin. Kylpyhuoneen ovi pitää listottaa, mutta ei ole listoja. Täytyy tilata tai hakea. Ne loppu kesken. Ja sitten selkänoja lauteista puuttuu ja koukkuja, pyyhekoukkuja, niitäkään mulla ei ole, täytyy jostain hommata ja tämmöistä. Se on tämmöistä pikkushommaa, niin on hyvällä mallilla se, mutta tosiaan on kyllä melko lämmin keli. Kestillä päivät on tässä ollut viikonloppuna, eilen siellä pyörähin vähän lähinnä toimitsijana urheilukilpailuissa. Tenaavien 1-8-vuotiaiden ja sitten nuorten, tai sitä vähän vanhempia ja nuorten, 9-17-vuotiaiden, tai oli siellä 19-vuotiaitakin joku, kisaamassa siellä pyöreihin. Joo, täällä vielä remonttihommat jatkuu. Se näyttää aika hyvältä. Katsotaan sitten vielä tarkemmin tuo, se on lopullisesti valmis. Kahvitavon paikka. Täällä sunnuntaipäivä alkaa kääntyä iltaa kohti, niin kuin ehkä näkyy sieltä taustalla olevasta kellosta. Joka näyttää kohta kello 18 illalla. Käytin tuossa päivällä naapurisena kanssa syömässä tuolla kestiläpäivien merkeissä vielä siellä maksua vastaan sai palvilihakeittoa, kunnon palvilihakeittoa. Oli jälkiruotkin, mä en sitä jälkiruokaa ottanut, mutta palvilihakeitto oli hyvää. Kympillä sai syödä niin paljon kuin jaksa. Erittäin hyvä. Nyt on kyllä vähän nälkä jo taas. No on sitten jo aikaakin, kun sillä käytiin. Puolen päivän maista vähän jälkeen. Sen jälkeen en ole syynyt mitään, niin on pikkasen nälkä. Pitäisi ehkä pikkasen napata jotakin leipää tuossa, kun sitten lentikseen piitsille 6:30. Mutta sain pesuun saunahommaa vähän näprättyä niitä pikku näpperäksi. Aika hyvälle mallille nyt pesuhuoneen oven listat puuttuu, ne täytyy hommata. Ja sitten koukkuja, pyyhekoukkuja ja jotain tällaista pientä sälää hommata ja laitella. Mutta siellä on esimerkiksi pyykkikone paikallaan, sillä pesin jo pyykkiäkin eilen. Siinä yhdistettiin se pyykkikoneen poistoletku, niin siihen haarotin semmoisella y-haaralla sinne suihkukaapin alla olevaan suihkukaapin poistoputkeen. Se on aika nätisti siinä nyt. Ja sitten veli keksi, että voisi haarottaa tuo, kun sieltä tulee pannuhuoneesta saunan puolelle seinän läpi tuo paisuntasäiliön se ylivuotoputki, tai mikä se nyt on nimeltään. Tässä semmoinen. Niin se sinne saunan puolelle aina tippasee lattialle. Joskus vähän reilumminkin ja siitä sitten lorisee tietysti viemäriin, mutta sen voisi yhdistää siihen, kun sinne tulee joka tapauksessa saunan puolelle seinän läpi tuokin ilmanvesilämpöpumpun putki. Sitten menee siihen ihan viemärin suulle, mihin tämä tarkentelee. Viemärin suulle, niin siihen voisi haarottaa. Tilasin siihen kappaleet, jos sen saisi siihen haarotettua aina tietysti. Saisi senkin hoidettua sillä tavalla. Laitan tilaukseen. Mitä katsoa? Laittaisiko näitä listakamoja ja muita koukkuja tilaukseen? Tuleeko niihin kovin isot nuo toimituskulut? Tämä tarkentelee täällä, mihin sattuu. Toivottavasti ei pahasti heittele tuota. Toimituskulut. Tämä onko järkevämpää käydä itse hakemassa sitten jopa. Monesti niissä tuppaa tulemaan tuollaisissa pitkissä tavaroissa varsinkin, niin toimituskulut kasvaa äkkiä. Mutta katsotaan. Pitää katsoa tälle iltaa, laittaa
jostain tilausta pystyt, paljonko tulisi toimituskuluja. Jep. Mutta katsotaan sitten, kun se on niin kuin valmis ihan kunnolla lopullisesti, niin sitten vielä katsaus tuonne pesuhuoneen, kylpyhuoneen ja saunan puolella. Mä syön vähän tässä nyt evästä ennen lentikseen lähtö. No niin, käytiin pelailen piitsiä, tulin kotia kaupan kautta ja suihku. On se ylellisyyttä, kun se käy omassa suihkussa. Tukka on pitkä kuin mikäkin, mutta onneksi huomenna parturi. Se on jäänyt vähän leikkaamatkoon tuo. Tämän kylän parturi on lomilla. Vähän pitemmällä lomalla ehkä. Naapurikylällä käyn parturissa. Sitten tajan pyörähtää vielä kauempana naapurikylän naapurikylällä. Kattelemassa viimeisiä tilpehöörejä tuonne pesuhuone saunapuolelle, että saisi sen sitten lopullisesti valmiiksi. No sitä heti, että mitä sitä keksii aina, että onko se vieläkään sitten valmis. Jotakin kaappia ja juttua sinne keksii, mutta katsellaan. No sitä kestillä päivistä on tässä puhunut, niin jos joku ei tiedä, niin ne on semmoiset pitäjäpäivät, millä on vuosikymmenten takainen perinne. Täällä on ollut aikoinaan tosi isojakin pitäjäpäiviä, kestiläpäiviä. Siellä on ollut Dania ja näitä Suomen huippuja esiintymässä. Tanssit ja menot on ollut kovat ja huikeeta ohjelmaa. Nyt ne on pikkasen niin kuin pienentynyt se ohjelmakirjo. Mutta vaikka tässä kunnat yhdisty, Kestilä, Piippola, Pulkkila, Rantsila, ollaan oltu jo monta vuotta tässä. Vuosikymmen ja yhdessä, niin pitäjäpäivät on edelleen ollut joka kylällä. Sillä on hyvä. Viime kesänähän ne jäi pitämättä, kun oli se korona siellä mukavasti se vähän haittanut, mutta muutenpa niitä on pidetty. Joo, illan viettoon. Tänään ei ole jalkapalloakaan, eikä tai olla huomennakaan, että onko se vasta tiistaina sitten jalkapallon välierät. Mielenkiinnolla odotella. Ilta kahvia ja vähän iltapalaa naamaa ja katsoa joku hyvä leffa tuolta kenties. Näytti tulevan jotain hyviä leffoja. Palaillaan. Morjens.